tarkoituksena tappaa on kovaotteinen taka-ajoelokuva. Sen tapahtumat sijoittuvat Kanadan erämaihin. Pääosissa ovat Sidney Poitier, Tom Berenger ja Kirsty Alley. Elokuva on amerikkalainen ja valmistunut vuonna 1988. Oikein jännittävää elokuvailtaa. Esite R-kioskista. Kaaka on noita pilisalmiakki merkkari, sitruunasalmiakki hedelmälekkari. King Kong on lakunamu vahtoraja, että miksi hedelmä kuvio kapteeni salmi. Namua riittää! Mansikka sydän, turkin pippuri, himpo ja patti, kristallilatti. Tennis vailla uhoitu tilitulla kurossa dumpi. Kysy myös irtokarkkipusseja. Jee! Äkkiä R-kioskille. We've been going to high schools to see what everyone thinks of new ClearStick from Clearasil. So you use this on your pimple? Yes and no. You use it on pimples and all over your face to help prevent new ones. Well, this feels like it gets under your skin. Yeah, where pimples start. So I stick it on, and I won't get stuck with pimples too quick. It gets under your skin to help prevent new pimples. What? New ClearSil ClearStick gets to the problems before they get to you. Just use it. Space esite R-kioskista.